Tuo käsin puristaminen taitaa olla aika hellävarainen tapa tällä tyrnin käsittelyllä. Joo, mä olen ihan yllättynyt tästä, että tämä on todella miellyttävää ja saa vähän sormivoimiakin kokeilla ja sitten on ennen kaikkea hellävarainen ja säilyttää tuntuman tähän marjaan ja mehuun ja mielihyvän tunne kanssa, että sit kun se on mekaaninen laite välissä, niin sit ihan kun se kosketus jotenkin puuttuisi. Noin hienosti tulee. Ja kuori ei kärsi eikä oksat ja kaikki jää ihan ennalle. Syksyinen luonto täällä Rauman saaristossa on jälleen parhaimmillaan ja täältä Aikon takaa löysimme taiteilijapariskunnan Marja-Leena ja Lasse Kempaksen tyrnimarjojen poiminnan kimpusta, joita nyt sitten tänä vuonna näyttää olevankin aikamoinen määrä. No Lasse, mitäs nyt sun taiderintamalle kuuluu? Onko näyttelyitä ollut ja uusia tulossa? No jos lähdetään tuolta kaukaisemmasta päästä, niin tuolla se Etelä-Amerikan kiertue, joka oli Brasiliassa ja Chilen kansallismuseossa, niin nyt se on sitten siirtynyt tuonne Meksikoon ja sitten ilmeisesti ihan tässä lähipäivinä niin avataan siellä Mexico Cityssä näyttely. En tiedä kyllä itsekään tarkkaan, että missä paikassa siellä, mutta sinne se menee. Ja sitten Norjassa on yksi toinen näyttely, sitten, jossa mä olen mukana, niin siellä on semmoinen Kongsvingerin taidekeskuksessa Oslosta 100 kilometriä, niin siellä on mun ja Väinö Rouvinen ja Simo Hannula ja minä olemme mukana. Ja se on yksi tämmöisiä Suomen juhlavuoden näyttelyitä, mikä on sitten Norjassa esillä. Ja sitten jos tullaan näille kotoisille kulmille päin, niin sitten tuolla Hauholla on semmoinen Sininen talo -niminen taidekeskus. Ja siellä on nyt sitten semmoinen kutsunäyttely, mihin on kutsuttu tietty porukka ja mä olen yksi niistä tekijöistä. No miten tämä vaikea taloudellinen tilanne, lama, nyt sitten vaikuttaa tähän taiderintamaan? Selvähän se on, että totta kai se siihen vaikuttaa, koska helposti on niin, että kulttuuri on sitten semmoinen ensimmäinen osa-alue, mistä katsotaan, että siitä ei kuitenkaan keltään henki lähde, jos siitä tingitään. Ja siksi esimerkiksi kunnat ja valtio ja erilaiset firmat niin ovat minimoineet kaikki ostonsa ja kyllä se vaikuttaa tietenkin taiteeseen erittäinkin voimakkaasti. Mutta toisaalta niin ihmistä ei kyllä pitäisi tämmöisessä taiteen, tai sanotaan tämän laman kourissakaan niin alistua. Että tämä on vaan sellainen ohimenevä ilmiö ja kyllä se varmasti, vaikka se nyt pahalta vieläkin näyttää, niin kyllä se muutaman vuoden päästä niin rupeaa siitä sitten kirkastumaan. Ja tämä kulttuuri voi toisaalta olla juuri semmoinen asia, mitä pitäisi nyt tässä vaiheessa niin korostaa ja näitä tämmöisiä henkisiä arvoja. Et nyt kun materialismi menee huonosti, niin ihmiset saisi niin tavallaan lohtua siitä ja tämmöistä muuta ajateltavaa ja tämmöisiä positiivisia asenteita. Tässä lamassa voi olla jopa semmoinen hyväkin puoli, että monet semmoiset asiat, mitkä on nyt ollut pitkä aikaa ollut ehkä unohduksissa, kun on mennyt niin kovaa ja ihmiset ei ole enää niin malttanut pysähtyä eikä oikeastaan enää pidetty merkitystä sienestämisellä ja marrastamisella ja tämmöisellä näin, niin nyt ne on kokeneet semmoisen uuden tulemisen varmasti ja sanotaan tämmöisen kokonaisvaltaisena elämyksenä, niin ystävien kanssa lähtee esimerkiksi tehdä saarireissuja, kerätä sieltä tyrnejä tai sieniä ja marjoja, niin se on todella mukavaa vastapainoa. Lasse, sanoit tuossa äsken, että tämmöisenä aikana pitäisi satsata nimenomaan kulttuuriin. Mitä sun mielestä, onko Raumalla tehty kaikki se, mitä voisi tehdä ja miten Rauman pitäisi toimia? No mielestäni ei ole kyllä kaikki tehty, mitä voisi tehdä sille jos nyt ajatellaan esimerkiksi tätä tilannetta, kun tuo Festivo on nyt sillä kovasti kiikunkaakun tilanteessa, niin sitä ei saisi missään tapauksessa päästä kuolemaan, sillä sillä on oma vakiintunut asemansa jo täällä kaupungissa
ihmiset on tottunut käymään siellä ja se on kaikki tämmöinen kulttuurikokemus, niin se on semmoinen kohottava elämys ja ihmiset selvästi on oppinut niin kuin vuosien varrella niin nauttimaan erilaisista kulttuuritapahtumista, kuten esimerkiksi sanotaan tämä Biennale Balticum, joka on vetänyt valtavasti Raumalle ihan tämmöistä maan johtavaa lehdistöä ja taas tämän alueen spesiaalituntijoita ja yleisöäkin on käynyt kovasti ja se on tuonut Raumaa ja Suomen tuonne Itämeren tietoisuuteen ja Keski-Eurooppaan. Kaikkia tämmöisiä tapahtumia niin kyllä pitäisi ehdottomasti kyllä koittaa vaan tukea ja saada ne niin kuin säilymään tämän lamankin yli. Täytyy ihan niin kuin omalta kohdalta kun mä ajattelen esimerkiksi festiivon pois jäämistä, niin kyllä minusta tuntuu, että palaa kesää on pois ja joku semmoinen nautinnon hetki, että mistä saa semmoista voimaa tavallaan niin kuin seuraavaa syksyä ja talvea varten, niin mun mielestä ihan tuli semmoinen haikea ja vähän surullinenkin mieli, kun lehdestä luin, että tulevaisuus on aika epävarma. Kyllä tänä aikana just täytyisi tämmöisiin asioihin satsata ja olen sitä mieltä, että ruumiinkulttuuri on hyvin tärkeä asia ja varmaan suurin osa ihmisistä on siitä kiinnostunut, mutta on myös osa veronmaksajia, jotka nimenomaan haluaa, että satsattaisiin myös tämmöisiin kulttuuritapahtumiin. Musiikki on yksi asia ja tietysti kuvataide ja kaikki teatterit, kaikki kulttuuri eri sektorit, mutta ei saisi kyllä festiivolkaan päästä kuolemaan. Ja sitten kun ajattelee eri kaupunkien imagoa, niin esimerkiksi Turku ja Uusikaupunki ja Porin jatsit ja kaikki Kuopio, kaikki satsaavat tapahtumiin ja ovat valtakunnallisesti esillä sitä kautta, niin mun mielestä se madaltaa kaupungin profiilia, jos tämmöiset tapahtumat jätetään pois. Joo, ehdottomasti. Kun nyt on jo perinne muodostunut, niin kyllä sitä täytyisi vaalia. Joo, se on totta kyllä. Ja sitten sanotaan, että nyt just tämänkin tähden, koska Rauma on nyt valittu tähän Unescon maailmanperintölistalle, niin sehän on mahtava paukku Raumalle. Ja meillä on niin omintakeinen tämä kulttuuri ja kaupunki on upea, tämä vanha Rauma ja murre. Ja pitkä historia. Pitkä historia, todella värikäs, hieno historia ja Nortamo tämä jo teki tavallaan valmiiksi tunnetuksi tämän Rauma. Et minua on aina niin naurattanut tuolla pitkin maailman Turuja, kun liikkuu siellä, niin se on ihmisillä tulee heti semmoinen hyvän tahtoinen, semmoinen lepposa olo, että aijaa sä olet Raumalta, että puhuist vähän rauman kieltä. Niin meillä on siis todella hieno mahdollisuus tätä niin kuin vaalia ja tehdä tästä niin vielä suurempi kulttuurikaupunki, mitä tämä onkaan. Koska tässä on nyt jo pohja olemassa ja se on tullut niin kuin ulkopäinkin tämä tunnustus. Joo, ja oikein monien ihmisten kanssa, jotka tulee toisilta paikkakunnilta, niin he sanoo, että miten he osaa sanoa, että mikä täällä kaupungissa on, joka niin kuin vetoo ja viehättää ja ottaa niin kuin mukaan sen, että täällä on hieno fiilis. Joo, ja se on ihan siis saman kokee ihan ulkolaiset ja suomalaiset tietenkin kanssa sitten. Toisaalta meillä voi olla vähän niin kuin huono puoli siinä, että me ei osata ehkä arvostaakaan tätä. Että se on ihan sillä tavalla, kun me aina kuljemme tuossa vanhassa Raumassakin ja se on aina ollut siinä, niin ei sitä moni silmä niin kuin sokeutuu sille. Että se on varmaan ihan sama ilmiö kuin niillä, ketkä asuu jossakin pyramidin vieressä, niin aamulla katsoo, että pyramidi on edelleen paikallaan siinä, eikä ne mitään sitä ihmettele sen kummallisemmin. Niin mutta kyllä se toisaalta niinkin on, että sitten tämmöinen vanha Rauma-imago, jos se leviää pelkästään että tämä puoli kaupungista, niin mun mielestä siitä voi tulla ulkopuoliselle hiukan semmoinen kuollut ja siihen vanhaan nojautuva kulttuuri. Joo, ehdottomasti. Mutta täytyy myös niinku tätä modernia ja ajan hengessä olevaa kulttuuria tuoda esille ja myös suunnittelua ja tietysti tätä kaikkea tekniikkaa ja teollisuutta, mitä meillä täällä on. Mutta nämä kaikki yhdessä. Niin aivan. Ja sitten yksi mikä jos tässä pohditaan, niin tämmöisiä, mitä mun mielestä niin pitäisi ehdottomasti niin lisätä ja mitä mä olen ihmetellyt, niin tämä meidän merikaupungin imago. Kaikki mieltää automaattisesti Rauman, että Rauma on tietää, että se on meren rannalla. Joskaan kaikki ei osaa paikantaa, että missä paikkaa se siellä on, mutta niin tietävät, että me ollaan merenrantakaupunki ja meillä on Suomen suurin venesatama Syväraumalahti.
Ja kaikilla on yksi tai useampia paatteja ja tällä tavalla, että meillä on tuonne ulospäin, niin meillä on jäänyt jollakin tavalla niin kovasti huonosti tämä venekaupungin niin image on tullut esille, että meidän näitä veneilypalveluita ja esimerkiksi Fåfängan niemeä niin pitäisi ilman muuta niin kehittää, että pitäisikö siinä tehdä ihan sillä tavalla, että ihan vaikka talkoille, että mä en tiedä miten se käytännössä onnistuisi, mutta että tehdä hyvät suunnitelmat siihen Fåfängan niemen nokkaan ja ruveta vaikka kaikki raumalaiset yhteistoimin niin siihen, että se saataisiin jollakin tavalla niin kaikkien käyttöön, että ihmiset vois tulla sinne ja kävellä kesäiltoina. Et esimerkiksi me usein iltaisin niin lähdetään kävelemään aina siihen näköalatielle, niin siellä on valtava ruuhka. Autoilijat kulkee siitä ja kävelijät, kaikki käyttää sitä, kaikki kokee sen samalla tavalla, että se on erittäin leputtava, niin katsoo veneen valkamaa ja auringonlaskua. No nyt on tapetilla sitten tämä kulttuuritoimenjohtajan virka, josta nyt sitten on haku käynnissä. Onko sulla, tarvitseeko Rauma yleensä kulttuuritoimenjohtaja? No mielestäni niin tässä vaiheessa tarvittaisiin ehdottomasti kulttuuritoimenjohtaja. Kuten mä nyt just äsken sanoin, että nyt kun meidät on valittu tähän maailmanperintölistalle, ja sitten se kulttuuritoimenjohtaja, niin sen täytyisi olla sitten semmoinen, tai hänen täytyisi olla sitten niin semmoinen monipuolinen koordinaattori, että hän pystyisi kaikkea tätä kulttuuritoimintaa niin koordinoimaan ja yhdistämään. Et siinähän tulee ilman muuta niin nyt sitten tämä kuvataidepuoli, musiikki, liikunnat, sitten tämä vanhan kaupungin image ja tehdä semmoinen Raumasta oikein semmoinen kulttuuripaketti. Et siinä on siis todella haastava työsarka kulttuuritoimenjohtajalle. Ja kyllä se on niin, että jos ei ole kulttuuritoimenjohtajaa tai vetäjää, niin kyllä se sitten jää jollain tavalla esimerkiksi lapsipuolen asemaan. Et jos se vaan niinku tommosena vähän sivuhommana tehdään, niin ei se panostus voi olla sama kuin jos joku ottaa sen oikein tehtäväkseen. Totta. Ja mä näkisin tämän, tämän kulttuuritoimenjohtajan viran semmoisen, että se tulee olemaan lähinnä semmoinen koordinaattorivirka, henkilö, joka kokoaa lankoja käsiinsä. Ja sitten tavallaan sitten antaa sieltä ylhäältä päin, antaa vinkkejä alaspäin kaikkien kulttuurialojen tekijöille ja todellakin niin vetää koko Raumaa imagoa. Kenenkä puoleen me taikka siis kulttuuriharjoittajat sitten kääntyy, jos ei ole ketään, että täytyisi olla sellainen linkki asioiden hoitamisesta, ei pelkästään ylhäältä alas, vaan myös alhaalta ylöspäin. Alhaalta ylöspäin kanssa, se on niin molemmin suuntaista on tämä liike. Ja kyllä se on erittäin hyvä. Olisi tämmöinen tosiaan semmoinen keskitetty ja koordinoitu toiminta, että hän voi taas sitten välittää Raumaa ulospäin sieltä ja sitten tiedottaa Raumasta ja kaikkea tällaista. Ja tästä kulttuurielämästä tosiaan, mitä täällä tapahtuu. No niin, kiitoksia ja hyvää jatkoa vaan sekä Tyrnin poiminnalle että taiteen tekemiselle.